Joo, tässä taas. Lähi-idän tilanne jatkuu. Ja tämä on aika karua tässä vaiheessa sinänsä. Uutiset mitä tulee, pommitukset ja muut jatkuu sinänsä. Kansassa, no, kuinkahan paljon ihmisiä tulee kuolemaan ennen kuin tämä päättyy. Aikamoinen kasa sinänsä, valitettavasti siinä. Ja tämä on karua. Siitä ollaan kaikki samaa mieltä sinänsä ja toivottavasti, että se päättyisi. Mutta se ei taida päättyä. Lähi-idässä lapset on aseellistettu siihen omaan ideologiaan. Kun Tadam kysyi tätä kysymystä sinänsä, onko moraalisesti oikein surmata lapsi, jos se lapsi meinaa surmata sinut ja sinun perheesi ja sinun lapsesi? Tämä onkin vähän karumpi kysymys sinänsä. Tämä on, jonka Scott Adams nostatti esille. Suosittelen seuraamaan häntä. No, eli mitä tässä tilanteessa pitää tehdä? Me ollaan nähty X:ssä ainakin löytyy videoita, joissa nähdään palestinalaisten koulutusmetodeita. Miten siellä suoranaisesti lapset viritetään tai aivopestään tai no, käytetään aivovirusta, josta heistä tulee marttyyrejä suoraan sanottuna ja näitä vapautustaistelijoita, oikeammin myös terroristeja ja muita vastaavaa. Eli tämä on aika karua. Tosin täytyy mainita, mä oon nähnyt muutamia pätkiä Israelin puolellakin, mistä juutalaiset sylkee kristittyjen päälle ja muita vastaavaa ja lapset haukkuu niitä. Eli siellä on mukava sukupolvi varttumassa joissain paikoissa. Tietenkin kaikki ei tee näin, mutta mikä on se osuus, joka tarvitaan, että ne tekee, että rupeaa tapahtumaan mielenkiintoisia asioita. Tässä tapauksessa tarkoitan väkivaltaisia verisiä. Eli mitä sitten tehdä tapauksessa, jossa vastustaja tai vihollinen käyttää lapsisotilaita ja lapsia ihmiskilpinään? Tilanne tuleekin vähän vaikeaksi sinänsä. Koska nyt on vain huonoja vaihtoehtoja jäljellä. Tässähän on, kaikki ollaan samaa mieltä. Lasten surmaaminen tai niiden kuolee on hirvittävä tapahtuma ja hirviömäistä. Mutta se tapahtuu, jos toinen osapuoli käyttää. Afrikassahan on surullisen kuuluisia niitä lapsisotilaita on käytetty. Nykyaikainen aseistus tekee niistä tehokasta sinänsä. Muinaisina aikoina ei käytetty, kun ne ei jaksanut heiluttaa sitä tapparaa, pitää kilpeä tai tuikata keihästä tai jännittää sitä helvetin raskasta jousta. Mutta nykyaikainen aseistus ja räjähteet ja tuliaset tekee siitä vähän helpommin käytettäviä. Ja mitä oikeasti tehdään? Tämä on se asia, josta ei puhuta. Kukaan ei halua myöntää tätä tilannetta, että lapset on aseellistettu. Niitä käytetään ihan kirjaimisesti, niin kuin sanoi lapsi tykinruokalla, ihmiskilpinä ja jossain tapauksessa itsemurhaiskuina. Katsokaa vaikka Lähi-idän pidempään historiaa, sitä löytyy vähän karujakin tapauksia. Ja mitä tällaisessa tilanteessa pitäisi tehdä, jossa kokonainen sukupolvia on niin kuin viritetty siihen, että lapsia, että ne menee ja surmaa niitä toisen osapuolen lapsia ja muita? No, tässä oli hiljattain MTV3:ssakin jo, tai MTVn uutissivustolla siinä, joka toimittaja, kun meni Talibanin puolelle, niin sanoi, että siellä lapsi niin kuin sanoi, että sen naistoimittaja ja sen perheen tappamisella päästisi paratiisiin. Joo, mielenkiintoinen ja aika karu maailmankuva. Ja kuinka paljon niitä tarvii olla, että hommasta tulee aika karua sinänsä? Tämä on Lähi-idän tilanne. Isossa ja pienemmässäkin mittakaavassa. Ja se on se kysymys, joka jokainen joutuisi vastaamaan. Ja se ei ole kovinkaan mukava, koska meillä ja ne, jotka yrittää välttää vastaamasta siihen, niin silloin ne ei pysty siihen tilanteesta ratkomaan. Muistetaan, historia, toinen maailmansota, Japania ja Saksaa pommitettiin laidasta laitaa. Hirveyksiä tapahtui kummallakin puolella. Liittoutuneet pommitti Saksan ihan rautakasaksi sinänsä, siviileistä välittämättä. Ja natsit ei käyttänyt ihmiskitkeä, kyllä ne olisi varmasti käyttänyt, mutta kun liittoutuneet pommitti siitä välittämättä, ja sen aikaiset pommit ei ollut tarkkoja. Japani, Tokio tuli pommitettiin ja Hiroshima ja Nagasaki tiputettiin ydinpommit. Joo, siinä lähti lapsia varmasti mukana. Ja no, jokainen voi lukea itse sinänsä ja katsoa sinänsä. Tämä tehtiin
välittämättä siviileistä. Joissain tapauksessa siviileiden tappiot niin kuin maksimoitiikin sinänsä. Lukekaa historiaa, sillä on aika karujakin tilanteita. Japanin palopommituksissa testattiin just oikeita, että kun ne tees, minkälaiset rakennelmat oli, että tehtiin testikäyttöön, että minkälainen yhdistelmä napalmia ja kaikkia muita palavaa ainetta saataisiin maksimaalinen tuho. Joo. Siinä nähdään tämä tilanne. Ja mitä me tehdään? En minä tiedä. I don't freaking know. Mä tiedän vaan, että siitä tulee verin. Jos toisen osapuolen lapset on opetettu, tai molemmat osapuolet opettanut, että lapset voidaan käyttää sotilaana surmaamaan toisen perheen ja lapset. No, jälki on sen mukaista. Ja sit ruvetaan pohtimaan, mikä on moraalia muuta sinänsä. Joo. Musta tuntuu, että se kysely on mennyt jo ohi. Ja jokainen voi kysästä sitä itseltään, niin kuin sanoi, niin kuin Scott Adams sanoi. Surmaatko sinä lapsen, jos se lapsi on meinaa tappaa sinut ja sinun lapsesi? Karu kysymys. Tässä kaikki. Jatko.